Mä olen aina asunut pohjoisessa ja luonto on siksi mulle tosi lähellä ollut ihan lapsesta saakka. Talvi on ollut aina sellainen tosi siisti juttu ja lumen keskellä on ollut tosi kivaa ja on voinut leikkiä ja telmiä lumessa ja rakennella majoja ja kaikenlaista. Ja jotenkin toi vapalaskun fiilis on ehkä sellainen jatkumo siihen. Siitä nyt on joku 8 vuotta aikaa, niin kaverin kanssa, Heleni Yksen Ilkan kanssa ruvettiin miettimään, että josko sitä voisi itse tehdä laskettelusukset. Ja sitten ruvettiin keräille siihen kaikkea tietoa ja sitten oli tuolla Relakkomissa oli tuo ilmoitus, että Valkeakosken opistolla oli tämmöinen suksentekokurssi. Sitten myös siinä vuoden päivät melkein, niin ajettiin joka tiistai muutamaksi tunniksi sinne illaksi Valkeakoskelle tekemään suksia ja saatiin sieltä hyvää pohjatietoa ja sitten siinä samalla rakennettiin omaa verstasta tuonne Puuppolaan Ilkan isän autotalliin ja suksivarastoon ja sitten tuonne, niin sieltä se lähti. Mä törmäsin Puuppolan sukseen ja Janiin eka kerran Ski-Expoilla 2 vuotta takaperin ja siitä jäi jotenkin semmoinen palo, että mä haluan joku päivä vielä laskea tommosilla suksilla. Ei siinä sitten mennytkään kuin 2 kuukautta, kun mä pääsin eka kerran testaamaan Puuppolan suksia Rukalla ja siinä sitten tehtiin oikeastaan saman tien Janin kanssa diili ja siitä asti on 1,5 vuotta nyt laskettu Puuppolan suksilla. Luonto- ja ympäristöasiat on mulle tosi tärkeitä ja musta on tosi hienoa, että mä pystyn tekemään omaa juttuani olemaan urheilija, joka voi laskea suksilla, jossa ne asiat on mietitty aika viimeisen päälle. Pystyn toteuttamaan ympäristöasioita ja ideologioita mun omalla tavalla jo ihan pelkästään sillä, että mä tiedän, että mä lasken suksilla, jotka on askel parempaa tulevaisuuteen ja ne on lähellä luontoa ja lähellä sitä alkuperäistä. Haapakoivu, niin ne nyt on silleen hyviä suomalaisia puita tehdä tuota. Ja sitten se, että se on kiva, että ne tulee läheltä ihan senkin takia, että sit se on paremmin hallittavissa se homma, että niitä on saatavissa tästä ja pystyy vähän niin kuin vaikuttaa helpommin siihen laatuun, mitä saa. Ja sitten ylipäätään se on ihan kiva, ettei niitä tarvii roudata toiselta puolelta maailmaa. Siis se, että Suomessa suksen rakentaminen on hirveän perinteikästä, että ennen on ollut joka ikisellä kylällä oma suksiseppänsä ja nyt ne on tällä hetkellä kutistunut noin murtsikka. Sepäät silleen, että tuolla Sotkamossa on yksi ja sitten tuossa Hankasalmella on toinen suksiseppä. Ton tyyppinen perinne on kadonnut kokonaan. Mutta sitten esimerkiksi Keski-Euroopassa, niin siellähän on tyyli joka toisessa laskettelukeskuksessa on oma tekijänsä. Jenkeissä on tommosia pieniä tekijöitä niin ruvennut tulemaan enemmän ja enemmän. Et se on jonkinlainen tämmönen vaihtoehto ehkä sitten ison tehtaan ulos puskemalle tuotteelle sitten semmoinen uniikimpi tuote. Se, mikä mulle on ehkä tärkeintä ollut tässä matkassa, että on saanut olla Puuppolan suksen tiimissä mukana, on päässyt vaikuttaa itse siihen suksen rakentamiseen, että minkälaisia ominaisuuksia siihen sukseen tulee, minkälaisilla materiaaleilla ja sitten myös siihen, että minkä näköisiä niistä on tullut, että ne kertoo jotain tarinaa? Oikeastaan todella pitkään meni, että mua kiinnosti oikeastaan yhtä, että miltä se suksi näyttää. Et mua kiinnosti siinä se kaikki ominaisuudet ja muut sellaiset, mutta kyllä se sitten niinku
kaikista vaihtoehoista, niin omaa silmään miellyttävin oli sitten se, että siinä on semmoinen luonnollinen elävä puupinta. Että se tuo kuitenkin siihen vähän sitten tuommoista syvyyttä lisää. Ja, että se on kaunis. Sitten siinä on se, että se on pelkistetyillä ja järkevillä ratkaisuilla ja sitten niillä hyvillä materiaaleilla. Ne on niin kuin se, oikeastaan se koko homman ydin. En mä itse osaisi keksiä oikeastaan se hienompia grafiikoita, mitä sitten tuolta puuviiluista ja muuten löytyy sieltä. Se on ehkä niinku siisteintä grafiikan tekemistä on mun mielestä se, että niinku noista viiluista sitten niinku etsiä se grafiikka. Et mikä se on. Eikä välttämättä niinku varsinaisesti tehdä itse sitä grafiikkaa kokonaan. Ympäristöystävällisyys yksi prioriteetti, mutta sitten on myös että tuotteen kestävyys, että sen suksen pitää oikeasti olla pitkäikäinen siinä. Ja sitten se, että yksi prioriteetti ja se, että se on oikeasti niin todella hyvä laskea. Niistä sitten lopulta syntyy se kaikkein järkevin ratkaisu mun mielestä. Luonnossa ja metsässä kulkeminen on aina ollut tosi kivaa. Ja nyt kun sitä voi tehdä suksilla, ja yhdistää siihen laskemisen, niin se on vielä huikeampaa. Vapaalasku on vaan niin fiilistä. Siinä on vauhtia, siinä on temppuilua, siinä on vapautta. Mennä luonnon keskellä rauhassa, kuunnella luonnon ääniä ja nauttia maisemista.